Ei se. Oi. Bonus. Ei. Ei koskaan. Ai. Pelataan harjakkaista loppuun. Olisiko Firili? Yes. Come on. Tää on vitun. Mä tiedän. Kattokaa. Missä se on se tossa? Uskat. Ai tää vielä. Niin. Vitonen. Kolmonen. Yes. 20. 25. Ei täällä tulla laittaa. Tää kato. Pikkavia. Joka katsoo jotakin. Panosta. Oho, lähteekö vielä yksi? Pelataan. Tuleeko? Mitä vittua? Toiseksi. Tästä tulee hyvä video. Euron betillä. Oi vittu mulle. Mitä? Sä heität mulle myöliä. Joo, mä heitän sulle möljärä. Hyvä. Mitä? Ei. Ei. No joo. Ihan hyvä. Lähteekö tuppaa? Ei panna tuplata. Katto. Mennä. Anna tulla. Orgas. No jatka. Nyt kyllä Harrikainen antaa. Tulisiko vielä onnenpyörä? Melkein tuli Firilan pikki. Vai tää nopea peli? Mennäänkös numerokenoon nyt vihdoin, koska se on eepinen? Juu, missä se on? Tossa. Siinähän se on. Pelataan Laitetaan panusta. euron panuus. Joo. Pelata Mitkä paikat laitetaan? pikapeli. Kato, ei pikapeli antaa aina. No, pikapeli ei anna koskaan. No ei kyllä annakaan. Peruuta. Pelata. Ai vielä kerran. Okei, numerokeno anna mennä pikapokeri. Siinä on. Tässä numerokenossa ei voita koskaan mitään. Mennäänkö Väinö? Väin. Ja vettiä. Tämä on toinen osa jo, koska äsken mulla sammui tallennusaika, jota mä en tiedä, että mulla on Väin. Näytäpä paljon mulla nyt tuolla. 43 euroa. Zeno, kiritään. Sukuutta. Pelataanpa vielä yksi Väinö. Kannattaisiko mennä koko bonus? Free. Ei, tää nyt on. Joo. Mennäänkö pikapokeriin? Pikapokeri tarjoaa. Mennäänkö pikapokeriin? Joo. Laitetaan euron panos. Ja pelataan. Oisiko kumpi? Ku. Siinä oli toinenkin, mutta ei tarjoa siltäkään. Kakkuone. Ei anna. Otetaan nyt. Otetaan 40 ulos. Otetaan kasit. Noniin. Ota.